Muutaman päivän ainakin. Joo, mä toivon niin. Joo, okei. Entäs Remia, mitä kuuluu? Joo, kaikki hyvin. Joo, Kiitos. oletko sä kotona tällä hetkellä vai töissä? Joo, olen kotona. Okei, no niin. Hyvä. Sitten aloitetaan ja tänään puhutaan kirjoista, kirjallisuudesta, kirjastosta. Ehkä myös vähän mä laitan meidän dokumentin tähän. Ja tuossa on ensin teille vähän lämmittelysanoja. Jos katsotte sanoja tässä kuvassa, onko täällä joku sana, josta haluat kysyä jotakin? Onko tuttuja sanoja vai ei tuttuja? Minä en tiedä, mitä tarkoittaa kaukolaina. Joo. Joo, myös. Joo, se on hyvä kysymys. Missä se olikaan? Se on tuolla. Ensimmäinen, joo. Joo, siellä. Tietääks joku täällä, mikä on kaukolaina? Se on kirjastosana. No, voit ehkä arvata, mikä se on. Kaukana. Se on kauko, on kaukana. Ja sitten laina, lainata. Mitä sä voit lainata kaukaa? Borrow Joo, a long kyllä. time. Joo. Ja mistä? Mistä lainaat, jos lainaat kaukana? Fire away. Kyllä. Esimerkiksi, jos sä haluat lukea kirjan vaikka hepreaksi, tai sä haluat lukea kirjan, jota ei ole Suomessa tai ei ole esimerkiksi Helsingissä, mutta on Lapissa jossakin pikkukirjastossa tai on Espanjassa kirjastossa, niin sä voit kysyä kirjastosta, onko mahdollista saada kaukolaina. Onko mahdollista lainata kaukaa? Oletteko te kokeilleet? Se voi vähän maksaa. Se ei ole kauhean kallista, mutta jos sä tilaat kirjan vaikka Espanjasta tai jonkun spesiaalikirjan, se voi olla joku tiedekirja tai joku eri kielellä, niin joskus on mahdollista tilata sun kirjastoon tämä kirja. Ei ole kokemusta vai onko? Joo. Niin. Joo, ei. Amme, tervetuloa mukaan. Moi. Hei, hyvää Hei. iltaa. Anteeksi, minun ääni on vähän erilainen, koska minulla on juha. Joo, ei Joo. haittaa. Kuuluu ihan hyvin. Kiitos. Joo. Joo, tervetuloa mukaan. Oletko Kiitos. ollut aikaisemmin? Ei, olin myöhässä. Joo. Ah, Oletko joo, eka oli, kerta? joo. Joo. Onko Mikä se on? ensimmäinen kerta täällä? Kyllä. Joo. No niin, hyvä. Hienoa. Mukava saada uusia kavereita tänne mukaan. Joo. Onko vielä joku sana, johon tarvii selitystä? Onko sanalista on. Ehkä dekkari. Se on yhden tyyppinen kirja. Mikä kirja voisi olla dekkari? No, detektiv. rikoskirjallisuus. Joo, joo, detektiivi. Se on rikoskirja, eli sellainen poliisikirja tai voi olla joku mysteeri siinä, joku kriminaalijuttu, mysteeri. Voi olla dekkari. Joo. Tykkäättekö dekkareista? Luetko dekkaria? En lue, mutta katsoin Ahaa, dekkaria. Joo, minäkin. Minä luin
Selkokirja, dekari. Joo. Se on viime, veren viima. Veren viima, joo. Ja se on poliisikomissaario Maria Kallio. Joo. Sarjat. Joo, joo. Onko se, ei se ole Leena Lehtolainen vai? Joo, On, joo, okei. Okay. Joo, ne on hirmu hyviä. Jos tykkäätte dekkareista, niin on paljon hyviä selkodekkareita. Joo. Se on ihan Polina helppo lukea. Joo, se oli helppo. Joo. Joo. Eli se on sellainen, mistä voi hyvin aloittaa. Joo, onko vielä joku sana? Jos ei, niin mä klikkaan tämän kiinni ja voitte myöhemmin katsoa videon alla on dokumentti, niin jos haluatte kääntää sanoja. Kaikki sanat liittyvät kirja, kirjasto, kirjallisuus teemaan. No, mä kysyn vaikka Remialta ensin. Remia, luetko paljon? Tykkäätkö lukea? Minulla on niin vähän vapaa-aika. Joo. valitettavasti mä en pitää lukia kirjoja paljon. Mutta mä luen kirja mun lapselle. Se on ensimmäiseksi sattu kirjo tarinoita. Tarinoita. Joo. Se antaa myös minulle minulle onnea ja myös minä enjoy. I enjoy. Nautin. Nautin paljon. Joo, joo. Ja tosi monet opiskelee suomea sillä tavalla, että lapselle lukee suomenkielisiä satuja. Ne on monet on tosi, tosi hyviä ja niissä on se kieli on aika kiva. Joo, lapselle luet paljon. Joo, siinä sä voit olla lähellä lapsen kanssa ja teillä yhdessä voitte ehkä keskustella kirjan asioista. Hyvä, joo. Kiitos. Entäs Nori, millaisia tekstejä sä luet tai kuuntelet normaalisti? Nyt yleensä kuuntelen Yle-uutisia. Ja katson myös suomalaisia sarjoja. Tuleeko sulle mieleen joku sarja, mikä on hyvä? Komediasarja yleensä minä katson. Ja sitten minä myös, siellä on Netflixissä Ismo ja toinen komedia. Onko se Ismo Leikola vai? Joo. Ahaa. Leikola ja sitten joku toinen, kukahan siellä on? Ne on stand-up-koomikkoja. Joo. Yle-sovelluksessa myös siellä on
Kuuma peruna. Joo. Joo. Joo, ja se on hyvä. Jaha. Joo. Onko niissä tekstitys suomeksi vai ilman tekstitys? Suomeksi. Joo. Suomeksi. Mm. Joo. Onko se Joo. siellä kieli Ylen kielikoulussa? Vai normaali Ylessä? Normaalia, mutta joskus minä en ymmärrä kaikki sanoja. Siksi minä painan, mikä se on, pos. Joo. Ja sitten käytän Google-kantoja. Joo, oh, joo. Mitä on tarpeita? Ja. Kyllä, kyllä, joo. Tosi, joo. Hyvä suositus, jos toiset tykkäätte komedioista, niin Ismo joo. Leikola, siellä monet tykkää hänestä. Hän on suosittu. Joo, huumori, luottomies myös on hyvä. Huumorin luottomies. Joo, luottomies. Komediasarja. Joo. Hyviä suosituksia. Mm-hmm. Siellä joo. Minä opin sarjoja Kulta, koska mä sanoin, no Kulta, miksi hän sanoi Kulta vaimolle? Joo. Okei, sit means honey. Joo, tarpeita myös honey. Joo, honey tai dear. Joo, joo. Kyllä, okay. Kulta. Joo. Kulta. Kulta, se on gold. Joo. Yeah, kyllä, joo, okei. Okay. Ja kuinka usein sä katselet? Vain 2 kertaa viikossa. Joo, ei joka edes. Päivä. Ei joka joo. Päivä, mutta yritän. Joo, joo. Se on sellaista hyvää informaalia kielen joo. Oppimista. Ihan. Mutta Ule uutinen on joka päivä. Joo. Joo, se on erinomainen, koska siellä tulee aina ajankohtaisia asioita. Katsotko sä Ylen normaaliuutiset vai Ylen selkouutiset? Selkouutiset. Joo. Joka päivä. Joo, ihan kaikille voitte ottaa hyvän suosituksen, että jos ette vielä seuraa, niin toi on hyvä. Mm. Hyvä. Okei, Nori, kiitos. No, Polina, nyt kun puhutaan kirjoista ja kirjastosta, kirjallisuudesta, niin mistä sä olet kiinnostunut? Mikä sua kiinnostaa? Olen kiinnostunut dekkarista. Myös tykkään lueta novellia. Joo. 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 Novellista. Ja myös mitä se on populaari tiede kirjat? Joo, sellaisista niin kuin, no voi sanoa suomeksi populaareista. Populaareista, okei. Tiedekirjoista. Joo. Ne voi olla bestsellereitä joskus tai jotakin. Tiedekirjoista. Joo, kyllä. Joo. Onko sulla joku tieteen ala, mistä sä olet erityisen kiinnostunut? Joo, luonnosta. Joo, luonnon. Olen biologi ja tykkään luonnosta. Tai. Myös minä luen tiedeartikkeleita. Joo. Mulla on, Polina, projekti tuolla. Mun tytär osti minulle, en muista oliko se viime jouluna joululahjaksi, Darwinin lajien synty. Ja mulla on projekti. En ole vielä kokonaan lukenut, mutta haluaisin lukea sen kokonaan. Sä olet varmaan lukenut. Joo. Joo, tiedeartikkeleita. Joo, hyvä. Okei, kiitos.
Tiima, muistatko, kun sä olit pieni poika koulussa? Oliko koulussa pakko lukea kirjoja? Muistaakseni se oli pakko lukea paljon kirjoja koulussa, kun minä olen lapsi, mutta minä en tykkää tehdä niin. Ja nyt mä ymmärrän, että se oli tosi hyvä tapa. Ja minä tykkään siitä, että Suomen koulussa järjestetään jopa kilpailu, kuka lukee maksimum korkeintaan. Eniten. Eniten jo eniten kirjoja ja esimerkiksi mun tyttäre tykkää sitä paljon. Joo. Tekeekö he koulussa vielä sellaista kirjallisuusdiplomia? Suomen koulussa? Ei, siellä ei ole kirjallisuusdiplomia, mutta se on pieni palkinto. Joo. Oi, yksi, joo. Ensimmäinen, toinen ja kolmas Joo. place, en tiedä. Joo, niin kuin palkinto. Ensimmäinen, toinen ja kolmas palkinto. Joo. Eli kolme parasta palkitaan tai kolme lukijaa palkitaan. Onko sun tytär saanut palkinnon? Joo, kun me asuimme Raumalla viime vuonna, hän oli kolmas. Hän oli Joo. kolmas. Joo. Joo. Onnea. Se on ihanaa, että on lapsia, jotka tykkää lukea, koska siinä tosi paljon uutisissa on siitä, että monet lapset eivät enää lue paljon kirjoja, niin mä luulen, että opettajat yrittävät provosoida, että he yrittävät saada sitä enemmän, että, ja siksi ehkä nämä kilpailut. Tosi hyvä kuulla. No, luetko nyt paljon, jos lapsena et tykännyt lukea, niin luetko tänään? Joo, nyt minä tykkään lukea paljon, mutta joo, valitettavasti minä en ole paljon aikaa nyt, mutta esimerkiksi lomalla minä luin eniten, koska minä olen aika sitä varten. Joo. Ja lisäksi minä tykkään, että Suomessa on tosi paljon kirjastoita, Joo. kirjastoja, joo, kirjastoja ja siellä ja kirjasto, Suomen kirjasto on tosi hyvä aika, koska lapset voi lukea siellä, mutta lisäksi he voivat viettää aikaa tosi mukavaa. Joo, aika turvallinen ympäristö. Ja siellä on pianohuoneita ja siellä on musiikkikirjasto ja paljon, paljon asioita voi tehdä kirjastossa. Ihan turvallinen paikka. Joo. Hyvä. Joo, totta kai. Okei, hyvä, kiitos. Amme, oletko sä lukenut kirjoja suomeksi?
En lukenut mitään kirjaa suomeksi. En koskaan, koska jos on kirjaa suomeksi, minulle on todella vaikea ymmärtää. Mutta voin lukea, jos on lyhyt tarina tai Joo. joo. Mutta kirjaa en lukenut koskaan. Joo, okei. Oletko sä kokeillut selkokirjaa, helpolla kielellä kirjaa? En. Joo, ehkä se voisi olla semmoinen, jos tykkäätkö sä lukea? Ei niin paljon, Mm. mutta kauan sitten olen lukenut paljon, mutta vain esimerkiksi satukirjoja, mutta ei kirjoja, tavallinen kirjoja. Joo. Onko sulla lapsia? Minulla ei ole lapsia. Joo, se on aina semmoinen, että lapsille on ehkä helppo lukea lyhyitä tarinoita, mutta sitten aikuisen voi olla ehkä vaikeampi aloittaa satutarinoista tai sellaisista, mutta joo. Mutta sä voisit ehkä, jos kiinnostaa, niin kokeilla selkokirjoja, koska ihan kirjastoon, jos menet, niin siellä on hylly, missä on kirjat helpolla kielellä. Ne on hyviä starttereita, voi kokeilla, jos. Joo, voin odottaa. Joo. Kyllä, kiitos. Joo, mutta tarinat on myös hyviä. Ja luetko kännykällä tai tietokoneella paljon? Kännykällä. Joo. Kyllä se ei ole ehkä se niin kuin paras, mistä kirjoja kannattaa lukea ainakaan aina. Et tietysti välillä voi katsoa myös kännykästä. Joo. Joo, mutta minä tykkään, jos on kirjoja. Mm. Koska jos kännykällä tai tietokoneella, mä en pysty katsoa pitkäaikaista, koska Joo. ei huono Joo. silmällä. Joo. Mulla on sellainen lukulaite. Se ei ole kännykkä, eikä se ole tabletti, eikä se ole paperikirja, vaan se on sellainen lukulaite. Niin se on aika hyvä silmälle. Mä joskus, tai mulla on vähän sama kuin teillä monella, että ei ole aikaa lukea. Mä rakastan lukea kirjoja, mutta normaalisti ei ole aikaa, mutta se lukulaite on kiva, koska siinä on monta kymmentä, voi olla 100 kirjaa ja yksi pieni paketti, ja se on kiva lukea. Se on hyvä silmälle. Ja joo, onko syy, että aika, minulle oli paljon aika lukea, ja koska toinen jälkeen olin niin väsynyt. Joo. Minun pitää levätä kuin Joo. lukia. Joo, katsotko televisiota tai videoita? Joskus, jos minulla on aika. Joo. Joo, mutta jos olen katsomassa televisiossa, sitten mä tunnen väsyneitä. Sitten mä Joo. olen nukkumaan. Niin. Sitten sä katselet elokuvia yöllä unessa. Mitä tulee? Näetkö sä unia? Joskus. Joskus, joo. Hyvä, okei. Mutta nyt me mennään. Mulla on tässä situaatioita, tilanteita kirjastossa, mutta myös kirjakaupassa. Ehkä sä voit ottaa kirjastotilanteen tai me voidaan hypätä heti tänne kirjakauppaan, koska nyt tulee joulu ja mä ajattelen, kirja on ihan kiva lahja, jos tiedät, mistä sun ystävä tai sisko tai äiti tai joku, kenelle sä ostat lahjan, tykkäät, niin mennään ehkä kirjakauppaan nyt. Nori, sä olet kirjakaupassa ja sä haluat ostaa jonkun kirjan, mutta et tiedä, missä se on. Mitä puhut? Mitä hei, sanot? Voitko auttaa minua? Haluan ostaa tämän kirjan. Nimi on Lukanko tai Lukinko.
Tiedätkö, missä voin ostamaan? Joo. Tiedätkö, mistä voin ostaa sen tai mistä löydän sen tai millä hyllyllä se on? Kirjat on usein hyllyllä tai sitten voi sanoa, että mistä mä löydän sen. Joo, kiitos. No Remia, sä ostit kirjan kirjakaupasta, mutta sä huomaat, että siinä kirjassa oli joku vika. Esimerkiksi se on likainen sisältä ja sä haluat tuoda sen takaisin kauppaan. Mitä puhut? Anteeksi. Mä ostin tämä kirjan viime viikolla. Mutta minä luulen, että tämä kirja on stokenut. Se ei ole hyvä lukemisista, koska sen mikä sano page sivut. Kirjon sivut on on rikki. Joo. Rikki. Mä en osaa lukia. Voitko vaihtaa tämä kirja ja antaa minulle toinen, jos mahdollista? Joo, jos mahdollista. Ja varmasti tässä tapauksessa se on mahdollista, jos se on todellakin rikki se kirja. Tai katsotaan, en mä saa sitä enää tuosta. Joo, kirja on sotkettu, ei voi lukea, sivut ovat rikki. Voisitko vaihtaa tai voisinko vaihtaa kirjan ja voitko antaa minulle toisen? Se on hyvä. Kiitos. No, Polinalle toi numero 3. Siellä on ehkä alennusmyynti tai joku tarjous. Ja sä menit ehkä ostamaan sitä tarjouskirjaa, mutta kuitissa on normaali hinta. Mitä sanot myyjälle? Pitäisi olla alennushinta, mutta on normaali hinta. Onko Polina sulla mikrofoni kiinni? Joo, minä puhutin, mutta... Mä arvasin. moi, anteeksi, minä olen ostanut kirja alennusmyynnistä, mutta minä huomasin, että kuitissa on kirjan normaali hinta. Voisitko sinä tarkistaa, mikä, en tiedä, mikä on alennushinta on ja korjata maksun. Korjata, joo. Siksi. Kyllä, joo. Joo. Joo, kiitos. Hyvä. Kyllä, kiitos. Eli huomasin, että kuitissa on normaali hinta ja tarkistatko, voisitko tarkistaa. Hyvä, kiitos. Dima, sulle tulee varas. Joku varastaa kirjan ja vain sinä näet tämän.
Siellä en tiedä, onko kaupassa, kirjakaupassa ehkä harvoin on vartija, mutta nyt siellä on joku henkilö, ehkä myyjä tai vartija, niin sä informoit tästä, mitä sä näit. Mitä sanot? Hei, mä huomasin jotain outoa. Minä luulen, että joku varastaa kirjan. Hän on tuolla. Voisitko mennä ja tarkistaa? Mä voin näyttää paikka sinulle, missä hän on. Voitko sä ottaa kiinni varkaan, jos hän voi näyttää paikan sinulle, missä hän on. Joo. Onneksi aika harvoin tällaisia tilanteita tulee, mutta ehkä jossain ruokakaupassa joskus muistan, että olen nähnyt tällaisen tilanteen. Ja se on aika ikävä. Ei ole mukava tilanne informoida. Nykyään ruokakaupoissa aika usein on videot tai kamerat, että sieltä näkeekin, mutta kirjakaupassa ehkä harvemmin. Hyvä, kiitos. Ja olikos vielä, kukas ei vielä puhunut? Onks Amme sinulle numero 5? Sä haluat varata kirjan, koska just tänään sulla ei ole rahaa maksaa sitä, mutta sulla on huomenna ehkä tilipäivä ja huomenna sä voisit ostaa sen. Ja niitä on vain yksi kappale kirjakaupassa. Mitä puhut? Hei, onko se mahdollista varata kirjan? Mutta mikä se on? Onko se mahdollista varata kirjan, mutta voinko maksaa sen huomenna tai oli huomenna, koska minun palkka ei vielä tullut. Onko se ok tai mä en tiedä? Onko se ok? Onko mahdollista? No, mitä sä luulet, onko mahdollista? Mä luulen, on mahdollista. Kyllä se voi olla. Niin, on se ehkä. Joo. Joskus kaupat, erityisesti kirjakaupassa voi olla näin, että sä voit laittaa sinne varauksen. Tai mä unohdin pankkikortin kotiin, mutta mä tarvitsen just tämän kirjan. Et voiko, kyllä ne varmaan yhden päivän tai kaksi päivää ainakin voisi pitää sitä varattuna. Joo, hyvä, kiitos. Sitten otetaan vielä, täällä on kaksi tehtävää. Tämä on kertominen, eli jos sulla on mielessä joku kirja, teatterinäytelmä, elokuva, runo, laulu, joka on sulle tosi tärkeä, kerro, mikä se on ja miksi se on sulle tärkeä. Tai sitten suosittele meille kaikille jotakin kirjaa tai elokuvaa tai joku tällainen kirja, elokuva, musiikki, kappale, runo, näytelmä, tämän tyyppinen asia. Täällä on vielä mielipide, jos et halua kertoa, niin voit antaa mielipiteen. Perinteinen, traditionaalinen kirja vai e-kirja? Kumpi on parempi? Haluatko oman kirjan vai haluatko lainata kirjan kirjastosta? Kumpi on parempi? Ja se lasten pitäisi lukea enemmän kirjoja. Nyt voit valita täältä yhden. Voit kertoa, suositella jostakin kirjasta tai voit antaa mielipiteen. Kaikille, mä luulen, että meillä on just sopivasti aikaa, että kaikki teistä voi ottaa yhden puheenvuoron vielä. Eli
Mä voisin itse asiassa laittaa teille tämän tuohon chattiin, niin voitte sieltä sitten lukea. Miettikää hetki ja sit kuka on eka valmiina, niin sano, jos olet päättänyt, että mistä haluat kertoa tai antaa mielipiteen. Nyt mä laitan Zoomin chattiin tämän dokumentin, niin voit katsoa sieltä, mitä nämä tehtävät ovat. Ehkä olisiko Nori tai Remia nopeasti valmiina? Onko Nori sulla jo ajatus, mistä sä haluat puhua? Joo. Onko kerrot vai mielipide? Mielipide. Mielipide, okei. Okay. Joo, mä laitan tämän. A, B vai C? C. A, B, anteeksi. B. Oma kirja vai lainakirja? Ja. Joo. Hyvä aihe. Pieni hetki, mä otan täältä kynän. Joo, aloita, ole hyvä. Mielestäni lainakirja on parempi kuin oma kirja. Koska yleensä kirja on kallis ja sitten jos kirja on lainata, voit lainata päivittäin ja esimerkiksi kun kirja muuta tai uuden muoto, jos ja voin lainaa uudelleen. Ja sitten kun sinulla on oma kirja, jos sinä lukeminen loppu kaikki sivu, en voi tehdä jotakin. Joo. Ja siksi minusta lainakirja on parempi. Joo, okei. Mä laitan ton vähän pienemmäksi. Ja sä huomasit ehkä, mä pikkusen fiksasin tätä. Aha, mikä sieltä tuli nyt? Otetaanpas tuo pois. Kun kirja muuttuu tai tulee uusi muoto, niin siihen voisi laittaa, että tulee uusi painos. Joo. Uusi painos tai se uusitaan jotenkin, voi olla erinäköinen tai muuta, niin on uusi painos. Sä voit lainata sen uudelleen ja sitten kun sä olet lukenut kirjan loppuun asti, eli lukea loppuun asti, niin sit se vaan on se kirja sun kirjahyllyssä, mutta et voi tehdä enää mitään sille. Joo, hirmu hyvä. Ja sitten minä myös. Onko se päivittäinen väärin? Haluan kertoa, että updated. Joo, päivittää, kyllä. Joo. On, update. Joo. Päivittää, okei. Okay. Joo, kyllä. Se on ihan oikein. Okay. Se on hyvä. Joo, kiitos. Kiitos, Nori. Kiitos. Onko Remia, ehditkö miettiä? Voinko sanoa kertominen? Kyllä. Mä laitan tämän. Mä voin kerro elokuva. Joo. Elokuva. Mm-hmm.
mun mun suosikkini elokuva on Titanic. Sen se on erittäin hyvä elokuva. Mä katsoin tuon elokuva monta vuotta sitten. Mutta mä muistan vielä jokaisen tuon elokuvan nähdyn. Se elokuva ohjaitin hyvin. Silti elokuva on elokuva no? Maaliman kuulu. Onko se oikea? Maaliman kuulu. On, joo, maailman kuulu. Oh, kuulu. Mä myös mä pidän nautali oisia. Kuvalli. Joo. Mä katsoin tämä elokuva monta kertaa. Joo. Joo, hyvä. Joo, mä olen. Joo, ja toi on kiva, koska mä luulen, että aika moni on katsonut sen, ja se on varmaan, mä luulen, että moni pitää myös samalla tavalla kuin sinä, että se on yksi hienoimmista elokuvista. Mä laitan tähän, mä olen katsonut. Mä kirjoitan tähän, olen katsonut samalla tavalla, I have watched, samalla tavalla kuin Englannissa, koska voi olla, että sä katsot sen vielä uudestaan joku päivä. Niin tässä on prosessi. Eli mä katsoin historiassa ja stop, mutta mä olen katsonut. Voi olla, että mä katson vielä uudestaan. Vielä. Joo. Niin, joo, hyvä. Se on hieno. Olen katsonut monta vuotta sitten, mutta mä kirjoitin tähän nyt, muistan vieläkin joka hetken elokuvasta. En ole ihan varma, tarkoititko sitä, mutta muistan vieläkin sen elokuvan hyvin. Tarkoitatko näin? Every moment? Joo. Vai sitten elokuvan? Minä tarkoitan, minä vielä muistan tämä elokuvan scene. Maisemat, joo. Se olisi niin kuin, olisiko se maisemat tai sen, miltä se näyttää. Oh, joo. Joo, eli sä voit, joskus sanotaan näin, että voin nähdä silmieni edessä. Eli mä voin kuvitella, mä näen sellaisen maiseman, mä voin nähdä silmieni edessä sen, miltä se näyttää. Se story menee tässä minun silmien edessä. Joo, okei. Okay. No niin, hyvä. Kiitos. No, sit voisi olla, onko Poliina seuraava? Joo, minä voi kerroa, että elokuva ja kirjasta, joka on minulle tärkeä. Joo. En tiedä, miksi se on tärkeä minulle, mutta minä tykkään elokuva Never Cry Wolves. En tiedä, mikä on. Never Cry Wolves. Joo, okei. Okay. Joo. Then wolves like sushi. Never cry wolves. Onko se niinku sen nimi myöskin? Näin. Ei, wolves like W
Elf, yeah. Ah, joo, sudet. Sudet, Joo, joo. okei. Joo. Tämä elokuva on, mikä on based on? Tämä elokuva perustuu. Perustuu kirja Joo, voi olla. sama nimi. Joo. Tämä nimi, joo, kirja. Ja kirjassa on populaari tiede kirja. Kerrotaan tutkimusta susia Voi sanoa susitutkimuksesta. susitutkimuksesta, joo. Tutkijalla oli mitä se on tehtävää tai mitä, että perustu, että mä susia tapavat kotieläimiä. Mutta hän selvittää, että se ei ole tämä, mutta vice versa. Joo, asia ei ole Ei, niin. ei ole niin, joo. Ja hän sositele, ei sositele, ei soja, Suojelee, joo. Soijalle, joo. Joo. Soijalle, susia. Metsästä. From hunters. Joo, hän suojelee susia metsästäjiltä. Joo, ja se oli monta. Anteeksi. Konfliktia. Joo, joo. Joo, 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 oli monta konflikti. konfliktia. Joo. Joo. Ja koko kirja tai elokuva hän sojalle susia. Joo. Ja tarkastaa. Joo, joo, tarkastelee. Tarkastelee, että susia ei ole sudettu, joo. Joo. Ei ole syy, miksi eläimiä, mikä se on eläimiä, joka esimerkiksi pyörä, oi, pyörä, karitsa. Eläimet esimerkiksi, jos siis sä tarkoitat lampaan lapsi, karitsa. Ei. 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 Se on villieläimiä, joku on, mikä se on nimi? Kun hevoset, kun kauris. Peurat, peurat tai kaurat, joo. Joo. Miksi kaurat populaatio on pienempi? Peura, joo, Joo. peura. Kauris on myös
sana, Joo. se on vähän Joo. sama, mutta Suomessa normaalisti peurapopulaatio, kaurispopulaatio pienenee. Joo, pienenä. Joo. Joo, kenelle sä suosittelet tätä elokuvaa? Sopiiko se kaikille vai? Joo, ajattelen, että kaikille ja myös ihmisille joku tykän luonnosta. Joo. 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 Jotka jo. Joo. Okei, hieno selitys. Tosi hieno selitys. Sorry, se oli vaikea. Kyllä, se oli vaikea, mutta sä selvisit siitä ja sä löysit sanat. Et se on, mä ajattelen, että just siellä sun pitää operoida kielen kanssa. Vähän siinä rajalla, mitä sä voit sanoa. Ja sitten vähän auttaa, niin sitten sä menet eteenpäin. Et niinku tämä oli just sopiva siinä, että sä selvisit siitä hienosti. Joo. Hyvä. Okei, Kiitos. Kiitos Polina. Tiimalle vielä, mistä sä haluat kertoa? Mä valitsen se. Tää. Perinteinen kirja vai e-kirja? Joo, okei. Hyvä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olen miettinyt paljon tästä asiasta, koska itse asiassa mä tykkään molemmat. Minusta se riippuu tilanteesta. Esimerkiksi kun minä olen kotona, minusta se on parempi lukea perinteistä kirjaa. Esimerkiksi ennen nukumaan sängyssä. Mutta toisaalta, kun minä olen lomalla tai pitkä matka, se on parempi käyttää e-kirjaa, koska joskus kirja voi olla iso ja painava, mutta e-kirja tosi, tosi, tosi hyvä vaihtoehto. Tämän lisäksi e-kirjassa voi olla paljon kirjoja, missä ihminen voi lukua matkalla, pitkä matkalla esimerkiksi. Ja tärkeintä on se, että ihmiset lukevat paljon ja se ei ole tärkeää, mitä perinteinen kirja tai e-kirja. Joo, hieno myös. Joo, ja mulla on vähän samanlaisia ajatuksia, vähän ristiriitainen. Mä toisaalta tosi paljon tykkään paperikirjoista, mutta sitten taas toisaalta se on aika kätevä. Ja nyt kun mä muutin vuosi sitten, mulla oli tosi iso talo ja tosi iso kirjahylly ja paljon, paljon, paljon kirjoja. Ja sitten muutin pieneen asuntoon, niin mä itkin ja vein antikvariaattiin mun kaikki kirjat, koska ne ovat siellä hyllyssä ja ei ole paikkaa niille. Mutta e-kirjan kanssa voi muuttaa ja matkustaa helposti. Joo, hyvä. Alright, vielä meillä on 2 minuuttia aikaa, Amme. Mitä sä haluat? Minkä sä valitset? Mä valitsen tämän mieltä. Sama. Se on perinteinen kirja tai i-kirja. Minulle nykyään kaikki ubat käyttävät korkeaa teknologiaa. Esimerkiksi tämän e-kirjojen hankkiminen on
usein nopeampaa ja edullisempaa kuin fyysisten kirjojen. Mutta perinteiset kirjat puolestaan tarjoavat aistillisen kokemuksen, jotta digitaaliset muodot eivät voi korvata. Ja e-kirjojen sä voi lukea pimiässä ja voit ottaa mukaan, jos olet matkalla tai jos haluaa matkustaa ulkomailla. Ja se ei ole painava, se on niin kuin, se on edullisempaa. Se on edullisempaa ja helpompaa ottaa e-kirja mukaan. On niiden hintakin joskus vähän halvempi. Joo. Joo, kyllä. Onko sulla, Amme, jotakin kirjasovelluksia? Käytätkö Kindleä tai BookBeatia tai... Minulla ei ole mitään koska en ole. Joo. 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 Hyvä. Okei, kiitos. Onko teillä muilla? Käytättekö Elisa-kirjaa tai BookBeatia tai jotakin? En, minulla ei ole mitään. Sulle ei ole mitään. Joo. Joo, mutta mä luen esimerkiksi Otisia. Joo. Vain tärkeitä asioita. Joo. Jota kerroin. Joo. Hei, kiitos kaikille. Oli taas tosi kiva jutella teidän kanssa. Ja jos teillä on aikaa, niin mä pyytäisin teitä antamaan meille vähän palautetta. Mä laitan tähän chattiin linkin. Ja jos klikkaat sen auki ja annat meille palautetta, niin me ollaan tosi, tosi iloisia. Sä voit laittaa ton palautteen. Siellä on tuollainen Googlen Forms, tai sitten se johtaa myöskin tuonne Googlen sivuille. Siellä on sivu. Niin jos haluat antaa meille palautetta, niin klikkaa linkki auki ja laita sinne sinun mielipide. Kiitos tosi paljon, jos laitat näin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos samoin. Kiva juolta. Hyvää yötä ja hyvää loppuviikkoa ja kiitos. Nähdään taas. Hei, hei. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.